Kun mua pyydetään johonkin tilaisuuteen puhumaan, niin usein halutaan puhua rohkeudesta ja uskalluksesta. Mä taas en koe, että mä olisin mitenkään erityisen rohkea tyyppi. Mä tiedän rohkeudesta hyvin vähän, mutta pelosta mä tiedän kaiken. Ja pelko on ollut sellainen asia, joka on ollut mun elämässä läsnä ihan lapsesta tähän päivään saakka. Se on asia, jonka mä oon oppinut valjastamaan ja siten mä oon pystynyt ratsastamaan kohti niitä unelmia, mitä mulla on. Pelko on asia, joka kontrolloi meitä kaikkia, se on kaikkialla meidän ympärillä. Ja meidän pitää pystyä valjastamaan sitä. Päätöksenteon pelko, muutoksen pelko, tuntemattoman pelko. Ja meillä kaikilla ihmisillä on sellainen evoluution sisään rakentama halu kontrolloida asioita. Ja sen takia se pelottaa. Jos tulee tilanne, jota sä et pysty kontrolloimaan, niin koko ajan sä jännität, että mitenhän tässä käy. Ja toi on pelko, jonka yli pitää päästä, jotta sä voit ratsastaa kohti niitä asioita, mitä sä haluat saavuttaa. Rohkeus ei ole mulle ikinä tarkoittanut sitä, että pelko puuttuu. Se on tarkoittanut sitä, että on asioita, jotka on isompia kuin pelko.